Tervetuloa uuden videopariin ja tällä kertaa me aloitellaan video ton Chaserin parissa. Eli mulla on nyt ollut mahdollisuus keskittyä tähän autoon. Mulla on Brevis aika lailla niinku duunattu, se vanneongelman ehkä sain korjattua. Mä ite otin tosta renkaan pois vanteelta ja sitten tiivistin ne pinnat, kuten viime videot näki. Ja sitten laitoin renkaan paikalla ja nyt se on autolla kiinni. Sitä pitää vielä koeajaa, että miltä se vaikuttaa ja pitääkö silmät sisällään. Mut tsekataan sitä tässä myöhemmin. Nyt tosiaan Chaserin pariin on päässyt ja mä laitoin tuossa pakosarja kiinni. Ja nyt tois tän videon aikana ajatus laittaa toi ahdin sinne paikalleen. Niin katsotaan vähän, että miten se sinne asettuu ja minkälaiset tilat meille jää. Mut mennään itse autokimppuun. Se on mukava, kun illalla paistaa aurinko suoraan tänne tallille. No, toki hetken aikaa riippuen monen aikaa pääsee tekemään. Niin tässä on mukava vetää ovi auki näitä tallihommia. Tulee hyvin valoa kanssa suoraan tänne. Mutta siinä on se niinku pakosarja paikallaan. Eli siellä uusi pakosarja tiiviste laitettu väliin ja kopperkaskettiin vedetty vielä sinne väliin molemmin puolin. Ja siinä on pakosarja, se on paikallaan. Sen verran mä tuossa sovitin, mulla oli aluksi ajatus, että neljällä pinnapultilla mä en saa sitä silleen järkevästi, että mä saan se tiputettu pois, koska se jää jumittaa tonne niitä kannattimeen. Eli kaksi pinnapulttia ja sitten vähän vahvempaa pulttia sinne. Ja kävin hommaamassa Nordlock prikat, niin ne vedetään sitten tänne, kun laitetaan kiinni. Niin pysyy ainakin sitten kiinni siinä. Seuraavaksi olisi ajatus laittaa ahdin tonne paikalleen. Täällä meillä on tiiviste, siihen vedetään kans VHT-kopperkaskettiin molemmin puolin. Ja laitetaan tiiviste paikalleen ja sitten ahdinta sinne heti perään. Elikkäs tässä meillä on toi holsetti HX35, vain tuosta vähän paikkaa, että minkälaiseen asentoon se asettuu. Tuohon laitoin tosiaan kiinni ton öljyn paluuputken ja se käytiin modaamassa siellä Jeren luona, eli vanha laippa pois ja uusi laippa sinne. Ja siihen on vedetty myös tätä VHT-rinkleä päälle. Siihen tulee sitten kumiletku vielä, mikä menee tonne konehuoneen puolelle laippaan. Siellä olisi nyt ahdin paikallaan, paluuletku on sinne kans laitettu paikalleen. Eli tästä tulee tää öljyn tuloletku, sen mä tuun katkaisemaan tosta. Se tulee sitten tuolta takaata. Mä tilasin siihen kuitusukan päälle suojaamaan, eli lämpöeristesukka. Mutta, mä otin vahingossa liian paksu. Mun piti ottaa ihan senttimetri halkasijalla, mutta mä otin 2 sentin halkasijalla. Pitää tilata uusi sukka, niin saadaan sitten tohon sitten sopiva musta sukka päälle ja sitten väännetään tää tuloletku paikalleen. Täältä sitten downpipeen laittaa kiinni klemmarilla ja sitten hukkaportti laittaa tänne päälle. Ne on seuraava vaihe. Eli se on ihan tämmöisellä V-band liitoksella ja se on tuolla takana. Tässä ei oikein videoparissa nää. Katsotaan jos saadaan vähän siirrettyä. Joo, eli tää downpipe on kiristetty tonne ja hukkaportti on siinä paikallaan. Ja seuraavaksi siihen sitten voiskin laittaa ton ahtoputken lähdön V-band liitoksella. Katsoa miten se tulee siihen, että onks tarvetta sitten lähteä hitsaa tohon niitä ahtoputkea, mutta se jää sitten nähtäväksi. Ja se itse saa niinku tässä. Niin. Tää on laitettu nyt semmoseen asentoon tohon, että tosta sitten saadaan kumiletku kiinni ja siitä sitten ahtoputki. Joo, eli siellä on ahtoputken lähtöpaikallaan. Eli tostahan se näkee, tulee tuohon kulmaan ja tosta tulisi sitten vakaajatangon alta suoraan tuohon. Mutta noita putkia katsotaan sitten myöhemmin. No niin, seuraava homma meillä olisi sitten tää itse termostaatin laitto sinne paikalleen. Tässä on uusi tiiviste ympärillä, se on ihan toita alkuperäinen. Ja tosiaan tää putki, mikä tulee siihen termostaattikoteloon. Ja sit uusi vesiletku, mä tilasin tän kans Omajamalta, eli toita Orkkis vesiletku. Ja täällä on nyt klemmari paikallaan. Tää tulee niin läheltä ahdinta, että mä en tiedä jääkö siihen milliinkään väliin, mutta katsotaan miten se asettuu siihen. Se olisi kiva saada se sillä lailla, että
ei tarvitsisi tätä alumiiniputkea lähteä erikseen muokkaamaan. Mutta mitä mä tuossa äsken niin kuin mallailin, niin sen pitäisi mennä just sinne väliin. Mutta lähdetään katsoa, että mitä se mahtuu. Joo, lähdetään soveltaa tänne sitä paikalleen. Eli siihen asettuu, katsotaan ihan kohta puoli, että miten läheltä se menee tosta. Aika läheltä se menee, miltei hipasekin siihen. Eli käytännössä modauksella tän saisi vähän tänne päin, niin ne olisi täysin vapaana. Mutta katsotaan menisikö se nyt tolla. Tarvittaessa pystytään vielä kääntämään tästä vähän ja katsoa, että tulisiko siihen vähän enemmän tilaa. Alavesiletku tosiaan tää ja se menee sitten tonne jäähdyttimen puolelle ja sinne klemmari kans vielä paikalle. Joo, eli siinä olisi nyt niinku ilmasuodatin, imuputki ja se menee suoraan tuohon ahtimelle. Vähän joudut klemmariasentoa siirtämään, mikä tuli tuohon termostaattikotelosta lähtevää putkea ja siihen se asettuu. Sitten mä kävin hommaamassa tämmöstä haitariputkea. Se saadaan tosta sovitettu suoraan tuohon aukkoon. Katsotaan, tehdään siihen joku laippa, että se tulee niin oikein nätisti tuonne paikalleen. Ja tää haitariputki, se laitetaan semmoisen asentoon, että se lähtee tuosta puskurireijästä, eli siellä sumuvalon paikasta aika lailla ottaa sitten suoraan kylmää ilmaa. Ja siitä se sitten hahmottuu. Mutta tätä tsekataan sitten käytännössä viimeisempänä, kun on tekniikka suht nipussa. Siinä olisi nyt ahdin paikallaan tuo öljytulaletku. Se laitetaan vielä tuossa myöhemmin ja sitten tänne polttoainepuolelle ja imusada kimppuu käytännössä seuraavaksi. Oli vähän asetukset mennyt pieleen tässä kamerassa. Aikaisempi klippi taisi olla vähän keltainen, mutta kello rupeaa olemaan sen verran, että tältä päivältä lopettelen. Aika hyvin sai tänään etenee tätä hommaa, eli sai ton ahtimen paikalleen. Ja katsotaan, jos huomenna mahdollisesti pääsis jatkamaan jotain. Voisi noin polttoaineletkut vaihtaa etanolille soveltuvaksi ja etanolianturin laittaa paikalleen ja katsotaan miten tuossa on aikaa ja miten on mahdollista päästä tekemään tätä autoa, mutta jatketaan. Nyt olisi joku pari päivää toi Breviksen rengas ollut tuossa alla, eli paikallaan ei ole tyhjentynyt, mutta ei se aikaisemmin sillä tavallakaan selvinnyt, eli mun pitää ajaa tällä autolla. Ja tänään on koko päivä aurinkoista ja plus 15 astetta lämmintä, niin meen Breviksellä tänään töihin ja katsotaan tyhjeneekö se tossa matkan aikana. Toivon kovasti, ettei jaksaisi enää tapella ton vanteen kanssa, mutta toivotaan parasta. Ajoltaan ok. Painetta ainakin on renkaassa, että ei ole tyhjentynyt. Annetaan sen nyt olla tässä parkissa ja katsotaan sitten päivän jälkeen, että miltä näyttää. Nyt on tosiaan töistä kotiuduttu ja on pitänyt koko päivän ilmat renkaassa. Eli ei ole sen puoleen ainakaan tällä hetkellä enempää niin kuin hätää. Eli nyt silloin 120 kilsaa ajettu ja ilma on renkaassa. Mä otan tuon takas tonne tallipuolelle ja katsotaan seuraaviin cruisingeihin sitten, että minne pääsee ajelemaan.